Refleksipodissa sukelletaan sensomotorisen valmennuksen maailmaan ja puhutaan primitiivireflekseistä. Podi syntyi halusta pohtia refleksityön eri puolia ja tuoda selkeyttä sekä kokonaisvaltaista ymmärrystä aiheen ympärille. Tervetuloa kuuntelemaan. Mistä meidän on tarkoitus puhua tänään? Joo. Tämän päivän aiheena olisi refleksityön tavoitteet ja tulokset. Ja mä oikeastaan ajattelin, että Instagramissa kysyin, että mitä haluttaisiin tästä asiasta kuulla, niin täällähän on heti kysymys, että miksi ei tule tuloksia ja miksi tulokset ei pysy, vaan ollaan vuoden päästä samassa. Niinpä. Niin toihan on aika täydellinen kysymys ja varmaan myös syy, minkä takia me tehdään tämä jakso ja tämän aiheen, tai halutaan tätä aihetta pohtia ääneen. Niinpä. Niin, koska toi on varmaan aika monen kokemus, että joko niitä tuloksia ei oikein tule, tai sitten just se, että ne ei oikein pysy. Tai saattaa olla, että äkkiä tulee jotenkin tosi paljon helpotusta, mutta sitten heti kun vaikka jonkun harjoitteen lopettaa, niin sitten yhtäkkiä ne kaikki samat haasteet on siellä sit kuitenkin ikään kuin olleet. Että se on se harjoittelu, mikä on pitänyt ikään kuin sit sen haasteen poissa. Se voi olla, että siihen pystyy aika monikin samaistumaan. Joo. No siis tuloksia. Pitäisikö meidän puhua ensin siitä, että mitä tuloksia? Niin omalla tavallaan siis sepä juuri, että mä ehkä pukisin sen sillä tavalla, että mitä tuloksia, niin että mikä se on ollut se tavoite, eli niin kuin mitä tulosta odotetaan. Joo. Ja sitten mä jotenkin haluaisin sen vielä linjata niin, että missä ajassa odotetaan saavutettavan se tulos. Eli nythän me ei toki, niin kuin tässä esimerkiksi kun on kysytty tätä kysymystä, niin mehän ei tiedetä, että mikä se on se toivottu tulos. Mitä olisi pitänyt tapahtua. Joo. Eikä me tiedetä, että missä ajassa sen olisi, että olisi haluttu, että se tulos tapahtuu. Et musta tuntuu, että usein ehkä niin kuin isoimmat haasteet on juurikin tässä kahdessa asiassa. Siinä niin kuin sen omalla tavallaan määrittelemisessä, että mikä se on se mun haluttu tulos. Joo. Ja sitten sen ajattelemisessa, että mitä mä ajattelen, kauan se kestää, tai miten mä ajattelen, että miten nopeasti se tulos pitäisi saavuttaa. Mä sanoisin ehkä sillä lailla, että mikä se oma ajatus on siitä. Ja tämä sen takia, että kuitenkin meillä valmennukseen tulee usein ihmisiä, kenellä on ollut haasteita, mitkä on kestänyt siis parhaimmillaan vuosikymmeniä. Niin siihen mittakaavaan aina pitäisi niin kuin vähän sitä peilata siinä valmennuksessa, että jos on ollut tosi pitkään kestävä haaste, niin ikään kuin miten nopeasti se sieltä täysin kokonaan, mikä on se tulos, että nyt jos on joku haaste vaikka minkä haluaisi, että sitä ei ole, niin onko se sun tulos se, että sitä ei ole enää ikinä lainkaan? Onko se joku, että esiintyy vähemmän? Niin kuin, että mikä se on? Just näin. Omalla tavalla, että mitä odotetaan? Joo. Ja odotusten hallinta ja odotukset ylipäätään. Mä kysyin itse asiassa mun asiakkailta ihan kyselyllä, että siinä oli paljon kysymyksiä, mutta myös se, että minkä vuoksi on tullut. Niin suurin osa oli vireystilan säätelyn haasteet, uupumus. Niin kuin sellaiset, että keholliset haasteet oli siellä vasta niin kuin oikeastaan kolmantena. Ja toi vireystila, niin kävin juuri asiakkaan kanssa keskustelun tästä aiheesta, kun hän puhui siitä, että
että nyt on niin kuin hankala tunnistaa sitä, että nyt kun alkaa olla resursseja, niin alkaa olla innostusta ja niin kuin, että jaksaa jo tehdä asioita. Ja sitten tulee se kysymys, että että onko tämä ylivireys? Että onko tämä nyt innostusta vai ylivireyttä? Ja just puhuttiin siitä, että niin kuin ajallisesti niin mehän tarvittaisiin tavallaan niin kuin pitempi aikajakso, että tavallaan kun tämä tilanne on niin kuin vasta muuttunut ikään kuin paremmaksi, niin sitten me tarvittaisiin semmoinen niin kuin, siis oikeasti useiden kuukausien mittainen jakso, jossa tavallaan tulee riittävän monta kokemusta, että pysyy se joku keskilinja, ja siellä tulee niitä dippejä sinne ja tänne niin kuin alas ja ylös, niin silloin vasta tavallaan voi ruveta rakentumaan sinne se käsitys, että mikä on ylivireys ja mikä on innostus. Ja uupumuksesta sanon vielä sen, että uupuneilla ihmisillä on usein tosi hankala sietää väsymystä. Että tavallaan niin kuin, sit kun se alkaa, niin kuin se systeemi alkaa olla vähän parempi, että ollaan sen uupumuksen yli niin kuin, ikään kuin siinä pääsemässä ja tulee väsymys, niin ei tunnista, että mikä on väsymys ja mikä on uupumus. Että kun väsymyskinhän on aivan täysin normaali olotila, että sun kuuluukin olla väsynyt. Että just tämä, että minkälaisella aikavälillä, mihin verrataan ja mikä se on se tavoite. Niin. Koska juuri tällaiset niin kuin systeemiset haasteet, niin kuin vireystilasäätely tai uupumus, niin on niin pitkän ajan tuotosta, että se ei kyllä ole semmoinen helppo tavoite tai varsinkaan semmoinen niin kuin semmoinen on-off-tavoite. Niin, no kun harva on. Ja tässä vielä niin kuin omalla tavallaan sitä mietin, nyt jos puhutaan vaikka siitä, että kysymyksestä sai sen kuvan, että nyt tässä olisi niin kuin vuosi on tehty, ikään kuin, ja mitään ei ole, tai että ollaan ikään kuin samassa, niin mua kiinnostaisi tässä tapauksessa se, että mitä on muuttunut. Että omalla tavallaan taas se, että okei, meillä voi olla, niin kuin usealla on joku se yksi iso asia. Ja useinhan se on nyt, vaikka nyt kun ollaan sensomotorisvalmennuksessa, niin se liittyy jollain tavalla enemmän sinne semmoisiksi niin kuin hermostollisiksi asioiksi miellettyihin juttuihin, niin kuin ylivireys, alivireys, uupuminen, tunnesäätelyhaasteet, tämän tyyppiset asiat on usein kumminkin isoimmillaan niitä. Vähemmän on just niitä niin kuin fyysisen puolen semmoisia, että vaikka alaselkäkipu. Mikä voisi ihan hyvin olla myös, ja mikä on usein siellä sivutuotteena kyllä myös näissä niin kuin hermoston säätelyhaasteisilla, niin siellä on usein myös niitä fyysisiä, mutta ne ei tunnu niin, ne ei ole niin häiritseviä, että se olisi ikään kuin se, miksi tulen. Niiden kanssa pystyy ehkä olemaan, tai niiden kanssa on oppinut jollain tavalla olemaan. Niin mua kiinnostaisi se, että mitä siellä vuoden aikana on niin kuin tapahtunut ja muuttunut. Mä paljon katsoisin sitä ihan valmennusprosessissa, koska mä ajattelen, että, ja se on aika tyypillistäkin, että käy sillä tavalla. Mä oon useammankin asiakkaan kanssa käynyt vaikka niin kuin viesteen keskustelua, että he lähettää viestiä, että he kertoo, että mitä on vaikka huomannut edistymisen askelia. Ja saattaa olla ihan sellainen, että vau, että tässä on tapahtunut vaikka mitä. Ja sitten menee 3 kuukautta ja sitten sama ihminen on silleen, että kun tämä ei etene yhtään mihinkään. Ja tämä ei mene yhtään mihinkään. Jep. Niin myös yhtään niin kuin millään tavalla väheksymättä sitä kokemusta, koska tiedät, että se on ihan totta. Se kokemus ja se, että tuntuu siltä, että mitään ei ole tapahtunut ja ollaan aivan samassa. Mä haluan lempeästi sitä vähän kyseenalaistaa välillä, että onko todella niin, että jokaisen asian kanssa ollaan ihan samassa kohdassa. Kyllä. Ja just sitä, että mikä se odotus on ollut,
se on vaikea, omalla tavallaan vaikea vastata tuollaiseen. Se on tosi hyvä kysymys, mutta vaikea vastata sen takia, koska ei tiedetä, mikä tavoite ja mikä on se realistinen ajatus siitä, missä ajassa. Ja mitä on valmennusprosessissa esimerkiksi puhuttu siitä, että kuinka kauan, ihan sille, että mitä on keskusteltu. Koska omaan korvaan sitten taas se, että sanoisin, että vuodessa pitäisi jotain tapahtua. Kyllä siellä pitäisi jonkunnäköinen muutos olla käynyt. Joo, todellakin. Mutta sitten liittyen siihen tulokseen, että se, että onko ikään kuin valmis, niin ei se nyt välttämättä ihan vuodessa kuitenkaan sit näin niin kuin ole. Joo. Joo, ja sitten just tämä tämmöinen on niinku ollut niinku hankala keskustelu se, että jos asiakas sanoo, että mikään ei ole muuttunut, ja sitten kun sitä asiaa vähän purkaa, niin se ei ole totta, vaan se on totta, että siinä asiassa, mihin hän olisi toivonut sitä muutosta, ei ole tapahtunut mitään. Kyllä. Että paljon kaikkea muuta on, mutta kun ei ollut nyt se syy, minkä takia on tultu, ja se tavallaan niinku, se menee vähän niinku ohi. Ja haluan vielä nyt lisätä siihen, että nyt me puhuttiin paljon siitä, että miten siellä voi olla tapahtunut muutosta, vaikka ei tuntuisi siltä, että on tapahtunut muutosta, mutta siis ihan sit toki, jos näin, niin kuin, ja tietenkin kun se kokemus on se, että siellä ei ole tapahtunut toivottua muutosta, sitä ei ole huomattu, niin kyllä mä sitten kääntäisin katsetta myös siihen harjoitteluun, mitä on tehty, miten on tehty. Kyllä mä niin kuin sitäkin sit toki pohtisin, tai itse valmentajana ainakin, jos on asiakas, joka on sillä lailla, että, että nyt mä oon vuoden täällä tehnyt ja mitään ei ole muuttunut, ja jos me ei keskustelun jälkeenkään löydetä sellaista yhteisymmärrystä siitä, että jokin olisi muuttunut, niin kääntäisin katseeni niin kuin siihen, että mitä me sitten on tehty. Kyllä. Joo, siis että vaikka puhutaan ja tiedetään, että tässä menee aikaa, että tämä ei ole mikään niin kuin, nopea prosessi, niin kyllä että kyllä vuodessa pitäisi olla kyllä kaikenlaisia tuloksia. Että niin kuin ihan kaikenlaisia tuloksia. Ja sitten kun vielä mitä sanoit siitä, että siellä niin kuin tavallaan sivutuotteena vaikka se selkäkipu, niin mehän voidaan kääntää se myös niin, että mitä jos se selkäkipu ei olekaan se sivutuote, vaan se ikään kuin se lähde. Että se tosi, kun me puhutaan hermostosta, ja me ollaan puhuttu tästä paljon, että me hermosto liitetään siihen autonomiseen hermostoon ja sen reaktioihin, ja ihmiset sanoo usein, että kun on tämä selkäkipu tai tämä jalkareaktio tai jotain, että se ei varmaan liity tähän. Ja sehän niin kuin mitä suurimmassa määrin liittyy tähän. Että me nimenomaan puhutaan siitä kehosta ja siitä kehon viesteistä sinne hermostolle. Tai kun ne on siellä hermostossa, ne viestit. Että itse asiassa se keho onkin se juurisyy sille autonomisen hermoston reagoinnille. Niinpä. Et myös tämä on sellainen sensomotoriseen valmennukseen liittyvä asia, mikä mun mielestä olisi niin kuin tosi tärkeä vähän saada kääntymään enemmän sinne kehon ja hermoston suuntaan, pois sieltä autonomisen hermoston suunnasta. Niin että se ei ole pelkästään. Niin. Pelkästään ei vaikuteta siihen, että miten autonominen hermosto säätyy. Ja että ymmärrettäisiin myös sitä, että se niin kuin juurikin se, että kehon omalla tavallaan se, miten aivot, miten keskushermosto ymmärtää sen viestin, mitä kehosta tulee ja millaisen viestin se lähettää myös kehoon takaisin, niin se ihan yhtä lailla on siellä isona osana siihen niin kuin autonomisen hermoston
toimintaan liittyvä asia. Että niitä ei voi niin kuin sillä lailla eriyttää, että meillä on tämä niin kuin autonominen hermosto, jota me halutaan säädellä tai jonka toimintaan me halutaan vahvaa muutosta, ja sitten meillä on erikseen sitten tämä niin kuin muu hermosto, jonka toiminta ei vaikuta mitenkään tänne autonomisen hermostotoimintaan. Just näin. Vaan että kun se on niin kuin kumminkin päin ikään kuin se reitti. Kyllä, ja siis tosi vahvasti. Todella vahva reitti. Kyllä. Tuntuu, että vaikea antaa sellaista yksiselitteistä, miksi näin. Ja myöskään, koska siihen on niin monta asiaa, mitkä vaikuttaa omalla tavallaan siihen, että millaisia tuloksia ja missä ajassa niitä syntyy, niin sehän on niin kuin aika sellainen laajakin asia, kun me ei eletä sellaisessa tyhjiössä, missä meillä on vaan niin kuin meidän refleksiharjoitteet ja minä, mikä olisi ihanaa välillä, että me voitaisiin elää ehkä sellaisessa, että me voitaisiin eristää itsemme. Mutta näinhän ei ole, vaan siellähän on niin kuin paljon muutakin siellä elämässä kuin pelkät refleksiharjoitteet tai pelkkä sensomotorinen työskentely. Siellähän on se oma elämäntilanne, millainen se on. Millaiset ulkoiset kuormitustekijät sulla on. Varsinkin mun mielestä, jos me haetaan apua paljolti autonomisen hermoston haasteisiin, palautumisen haasteisiin, tämän tyyppisiin asioihin, niin totta kai niin sellaiset asiat vaikuttaa. Mitä valintoja on valmis tekemään ja mitä valintoja on tehnyt ihan jo edes auttaakseen omaa hyvinvointia. Et siinä on niin kuin mun mielestä muutakin kuin pelkästään, me ei voi irrottaa ikään kuin sitä, että meillä on tämä palikka ja sitten mitään muuta ei koskaan ikinä tarvitse tehdä. En tarkoita, että kaikki tarvii ja pitäisi kääntää ympäri omassa elämässä, mutta kyllä sit on myös sellainen niin kuin hyvä, ainakin itse on joutunut pysähtyä tarkastelemaan myös sitä, että niin kuin, miltä minun elämäni näyttää. Ja joskus on ihan silleen oma elämä näyttänyt siltä ja välillä näyttää vieläkin, että ei ihme, jos ei niin tapahdu asioita. Ja ihan liittymättä siihen refleksiharjoitteluun. Joo. Kyllä mä ajattelen, että nekin on sellaisia, mitä tarvii niin kuin vähän katsoa. Joo, ja sitten nehän on niin kuin just, voidaan vaikka eriyttää niin kuin ulkoiset ja sisäiset kuormitustekijät. Että refleksithän on sisäisiä kuormitustekijöitä, jotka ei ikään kuin muuta niitä ulkoisia kuormitustekijöitä. Että toki refleksityön niin kuin tehtävähän on nimenomaan vähentää sitä sisäistä kuormitusta, Kyllä. jolloin se niin kuin tavallaan se stressiikkuna kasvaa. Kyllä. Että pystyy enemmän enemmän sietämään ulkoista kuormitusta. Sietämään ulkoista kuormitusta, niin kuin meidän pitäisi sit olla jotain, mutta ei meistä niin kuin superihmisiä tule. Että me ollaan niin kuin ihmisiä. Että tämä on tosi, joo. Niin, kun tämä on vähän se, mitä mä omalla tavallaan hain. Joo. Ja siinä tullaan just siihen, että mikä se on ollut se, mitä minä olen halunnut, kun olen valmennukseen mennyt, niin se, että mikä se tulos on, mitä mä oon niin kuin odottanut. Niin se on aika oleellinen myös siinä, sit kun lähdetään tarkastelemaan sitä, että onko mitään tapahtunut. Mielestäni sä oot sanonut joskus myös silleen hyvin, että kun tavallaan me niinku halutaan muutosta, mutta me ei haluta, että mikään muuttuu. Oi, toi kuulostaa, joo. Mä vähän pelkäsin, mitä mä oon sanonut. Joo. Mutta siis kyllä. Joo. Kyllä. Ja niinhän meidän aivot haluaa. Niin. Siis
meidän aivothan on vähän niin kuin rakennettu sillä lailla, että me nähdään ongelmat. Joo. Ja sitten me keksitään niihin ratkaisut, ja sillä tavallahan me ollaan varmaan tässä tilanteessa, missä me ollaan siis ylipäänsä, että me ei olla siellä luolassa enää. Mutta samalla niin kuin aivot työskentelee tosi paljon meitä vastaan just siinä, että kuitenkaan, niin kuin, että siis mehän ollaan niin kuin, aivot haluaisivat, että kaikki olisi ihan samalla tavalla kuin aina ennenkin. Silleen menee vähiten energiaa, mä veikkaisin. Joo, just niin silleen aivojen näkökulmasta vähiten energiaa. Joo. Ja se onkin sitten siinä hankalaa. Että se muutos on uhka. Niin kuin hermostolle se on aina uhka. Että se on myös tietysti myös yksi refleksityön haaste on se että voi tulla reaktioita, jotka ei ole toivottuja, ja se perustuu ihan pelkästään siihen, että se on hermostolle, se muutos on niin iso stressi. Just tämä. Ja sitten pitäisi niinku ymmärtää, että siitäkin tulee tuttu ennemmin tai myöhemmin. Että se ei tarkoita sitä, että sitä ei kannata tehdä, mitä on tehnyt, vaikka refleksityö. Ja siis toi on ehkä se, mikä on usein, ainakin itse törmää asiakastyössä just siihen, että sitten tulee se, että no nyt mun hermosto reagoi mulle ikävällä tavalla. Kun mä jotenkin en haluaisi ajatella sillä, että hermosto reagoi niin kuin, nyt mulle hävisi sana, mutta siis niin kuin negatiivisesti, että omalla tavallaan, että se reaktio, mikä sieltä jostain harjoitteesta tulee, että se olisi negatiivinen, mutta että se voi olla, se tunne on ikävä, mikä siitä nousee. Just. On se sitten se, että sit huomaakin, että nyt on aivan jotenkin ylivireä tai mitä tahansa se nyt onkin, niin sitä ensimmäinen asia, mitä tekee, niin on se, että mä lopetan sen, mitä mä tein. Koska selkeästi tämä nyt triggeroi sitä hermostoa, koska jotain muuttuu. Lopetan, en tee. Ja sitten etsitään joku toinen reitti, ikään kuin, no millä mä sitten voisin tätä muutosta tehdä. Vaikka sit omalla tavallaan se tietynlainen reitti kuitenkin on niin kuin mennä sen läpi. Kyllä. Itse säädellen. Et en nyt tarkoita sitä, että kenenkään tarvii niinku vaan puskea ja olla silleen, että nyt mä teen tämän, kun on sanottu, että kyllä se siitä helpottaa, vaan että nimenomaan siitä reaktiosta huolimatta ikään kuin tuoda sitä uudestaan ja uudestaan sille hermostolle, että hei, me tehdään nyt tämä asia ja mitään pahaa ei tapahdu. Ei tarkoita, että tarvitsee tehdä joka päivä, ei tarkoita, että tarvitsee tehdä joka toinen päivä, mutta niin kuin säännöllisesti se, mikä selkeästi haastaa, niin sitä pikkuhiljaa tuodaan sinne, jotta se myös niin kuin voi tulla tutuksi sille hermostolle ja et voi tulla se, mikä siellä ikinä on se haaste. Usein keskilinjan ylittämiseen ja ristikkäisyyteen liittyvät haasteet on niin kuin mun kokemuksen mukaan sellaisia, mitkä on aika joillekin niin kuin todella haastavia ja aiheuttaa just niitä isoja hermostollisia reaktioita. Niin sitten se tarvii vaan tuoda niin kuin riittävän vähän kerrallaan, jotta ei mennä siihen, että nyt mä en pysty tekemään, koska on aivan totaali sos. Mutta sekin voi liittyä siihen, että miksi niitä tuloksia ei ikään kuin tule. Jos me ollaan aina sillain, että aina kun on vähän sellainen epämukava reaktio, niin jos me aina vaan niin kuin ollaan, että okei, sitten mä en tee tätä, että mä jätän, että tämä ei selkeästi nyt ole niin kuin mun, niin se voi olla myös se, mikä haastaa sen tuloksen saamisessa, mitä toivoo. Joo. Mä muistan yhden keskustelun hyvin, että kun me saatiin, että se hermosto reagoi aika voimakkaasti, niin ihminen kysyi, että voiko tätä sitten tehdä. Ja mun vastaus oli, että siis sitähän meidän nimenomaan pitää tehdä. Että tavallaan
että totta kai, että nythän me ollaan vaan niin kuin nähty, että siellä on niin kuin työstettävää, tai toki ollaan nähty se jo vähän aikaisemmin, mutta että me ollaan osuttu johonkin tosi oleelliseen kohtaan. Ja se, no siis hänen kanssa ja siis aivan lukemattomien muidenkin kanssa, niin kyllä sen niin kuin näkee, että kyllä se hermosto tottuu. Ja siis kun sitä lähestyy riittävän lempeästi, niin kyllä se, ja sitä kautta se kehitys tulee. Kyllä mehän nauretaan vastaanotolla aivan toistuvasti sitä, että tulee joku reaktio, ja mä oon silleen, että hyvä, niin kuin aivan mahtavaa. Silleen, että ei ehkä tunnu nyt kauhean kivalta, mutta nyt ollaan niin kuin asian ytimessä. Että ei ole mitään hätää. Että ihan siis vaan mahtavaa. Niinpä, niin. Ja toi on niin kuin se, että omalla tavallaan se voi olla niin kuin haasteellinen kääntää se ajatus siitä, että kun me halutaan jostain pois, me halutaan yleensä, kun tullaan sensomotoriseen valmennukseen, mä oon miettinyt sitä, että pitäisikö jotenkin sitä ajatusta yrittää kääntää jo ihan siinä valmennuksen alkumetreillä, että ei niinkään, että mistä mä haluan eroon, vaan mitä mä haluan lisää. Joo. Koska se on niin kuin tosi hankala, kun meillä on joku asia, mistä me halutaan pois, ja usein se asia, mistä me halutaan pois, tai mikä me halutaan poistaa, niin siihen matkaan kuuluu ikään kuin se, että se jossain vaiheessa voimistuu. Ja nyt mä en puhu vaan sensomotorisesta valmennuksesta tai refleksityöstä, vaan siis ylipäänsä. Joo. Elämästä nyt yleensä. Kyllä. Niin se ei ole oikein semmoinen on-off-nappula, että nyt mä otan tämän pois ja nyt se vaan, että siihen niin kuin kuuluu myös erilaisia vaiheita. Ja ehkä varsinkin niin kuin refleksiharjoittelun kanssa ja mun mielestä liitettävissä oikeastaan mihin tahansa muutostyöhön, mitä tekee, on se sitten kuntosalilla käymistä tai elämäntapojen muutosta ylipäänsä, tämän tyyppisiä asioita, niin eihän se niinku ole semmoinen flatline tällainen tai tällainen. Että se ei niinku ole ei ole tasasta suoraa, ei ole tasasta ylämäkeä, vaikka mä edelleenkään ymmärrän, miksi ylämäki pidetään jotenkin semmoisen positiivisen asiana. Mun mielestä alamäki on niinku, se rullaa. Yes. Hyvä. Mutta mä mietin tuota kanssa säännöllisesti. Niin, sehän on sellainen, että siellä tapahtuu se, että ikään kuin se niinku semmoinen, ne niinku, halutut asiat lisääntyvät ja sitten tulee taas sellainen hetki, että no nyt niitä haluttuja asioita ei ole enää lainkaan ja siellä on vaan niinku se haaste ja sehän on niinku koko aikainen semmoinen liike. Kyllä. Ja niin se on myös se niin kuin refleksityössäkin, niin se on semmoinen kokoaikainen liike, mitä siinä koko prosessissa tapahtuu. Et ei ole sellaista, että eilen olin tässä ja tänään olen tässä ja siinä on suora viiva välissä, vaan siinä on niin kuin, joillakin on vähän jyrkempiä, joillakin sitten vähän loivempia, että se riippuu ehkä sit, niin kuin muistakin tekijöistä. Kyllä. Joo, ja sitten kun meidän aivoissa tavallaan se negatiivinen vinouma just siitä, että keskitytään siihen, mitä me ei haluta. Ja ei oikein nähdä sitä, mitä on saatu. Että huomataan vaan se, mikä edelleen on huonosti. Kyllä. Niin kuin, se ainakin on tosi haastavaa ja just vaikka niinkö, no mikä yksi syy, minkä takia vaikka semmoinen haastekartoitus valmennuksen alussa on hyvä ainakin itse mun mielestä tehdä, on se, että siihen voi niinku palata, että kun ihminen ei todella niinku muista, että mitä kaikkea on ollut. Siis ihan justiin kirjallisuudessakin on siis se, että vanhemmat ei enää muista, minkä takia lapsi on tuotu vastaanotolle. Että kun siitä uudesta normaalista, että kun se on niin, sehän on se, mitä kuuluisi ollakin. Että sitten ei enää muisteta, että mitä kaikkea siellä on ollut. Niinpä. Kiitos, kun kuuntelet meidän podia.
Jos haluat tietää lisää reflekseistä ja sensomotorisesta valmennuksesta, löydät sitä Instasta meidän tileiltä @movejoy vapaa-hermosto loistaa ja @emmi_heinila. Tai meidän verkkosivuilta www.movejoy.fi ja www.sunkeho.com. Mutta se, mitä me ei ole vielä niinku, että tavallaan niinku refleksityön, että minkä takia ei tule tuloksia tai tulokset, niinku, että tulee ja sitten ne palaa ja että ollaan niinku samassa ja näin, niin siinä mä kyllä myös juuri palaisin siihen, mitä sanoit siitä harjoittelusta, että mitä siellä on tehty, mitä on tehty ja miten on tehty. Koska silläkin on niinku iso merkitys, että nyt varsinkin tällä, että kun on pitkään nyt tätä aikuisten valmentamista tehnyt, ja että meillä alkaa olla jo aika paljon ihmisiä, jotka on tehnyt pitkiä prosesseja, ja me tavallaan niinku silleen isossa kuvassa nähdään, että siellä kuitenkin jonkun verran prosessit niin kuin sakkaa, että ne jää vähän niin kuin jumiin, kesken, tai just tämä tämmöinen, että ei oikein tule tuloksia. Niin siinä mä kyllä tuon esiin tämän, että se meidän aikuisten, että kun me ollaan aikuisten valmennusta tehty tosi paljon sieltä niin kuin lapsille suunnitelluilla harjoitteilla, niin kuin lasten valmennuksen näkökulmasta, että tavallaan kaikki meidän menetelmät on suunniteltu lapsille, niin se on kyllä niin kuin ihan tosi iso haaste tällä hetkellä aikuisten valmentamisen näkökulmasta. Niin, ja mä ajattelin, että usein on sit saattanut käydä sillä tavalla, ainakin omalla kohdalla, siis voin sanoa ihan suoraan, että on käynyt sillä tavalla, että ikään kuin on ajatellut, että no nythän tämä, on se nyt refleksi sit mikä tahansa, niin tämähän on täältä jo niinku rauhoittunut, että tämähän on täältä jo estynyt, kun sitä harjoittelua on tehty. Mutta sitten ikään kuin se, jos me ajatellaan sillä tavalla, että jokaisen refleksillä on tehtävä sytyttää meidän kehoa toimimaan, niin kuin jokaisella refleksillä on oma tehtävänsä sillä, että niin kuin ikään kuin mitä osaa tai kokonaisuutta kehosta oppii hallitsemaan paremmin ja automaattisemmin, niin sitten voi ollakin, että se ei ole niin kuin tapahtunut. Et ikään kuin ollaan saatu sillä harjoittelulla kyllä sellainen tietynlainen vaste siihen, että tilanne on rauhoittunut, mutta sitten se ikään kuin sen refleksin tehtävä ei ole silti päässyt toteutumaan. Tai ollaan pureuduttu vaan johonkin just taas siihen, että ollaan pureuduttu joihinkin muutamiin reflekseihin, jolloin oikeastaan sitten ei ole päässyt toteutumaan sitä niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin refleksien tarkoitusta, eli sitä, kun jokaisen refleksillä se oma tehtävä on, ja jokaisen ikään kuin, kun toinen refleksi estyy, niin seuraava on se, mikä lähtee sieltä vahvistumaan, voimistumaan. Niin sittenhän, jos me ei kohdella ikään kuin sillä tavalla sitä systeemiä, vaan me valikoidaan sieltä joitain, niin silloinhan tämä ei pääse toteutumaan, jolloin siellä on taas jotain, mikä estää sitä, että se pääsee se refleksi kokonaan sieltä estymään. Joo. Ja sitten se pompsahtaa omalla tavallaan. Sitten käy just se, että harjoittelu lopetetaan ja sitten se pompsahtaa sieltä se haaste näkyville. Joo. Kun riittävän pitkä aika on oltu riittävästi taas kuormitusta koneeseen lisää, kun hetkellisesti hermosto kestää paremmin. Ja sitten tullaan taas tähän, että joskus itse ainakin olen huomannut, että kun hermoston joustavuus on lisääntynyt, niin myös se, että kuinka paljon ottaa siihen omalle lautaselle, niin se on lisääntynyt. Et myös omalla tavallaan, niin kuin just tämä, kun puhuttiin siitä, että ihmiset ei ole koneita, niin se voi olla myös siellä siis se, että sitten kun on ikään kuin tilanne helpottanut, niin sitten on haalinut ikään kuin, että nythän mä pystyn tekemään nämä kaikki asiat, mitä mä haluan tehdä, tai vaikka en haluiskaan tehdä niitä asioita, mutta ne nyt on tässä mun lautasella, niin mä teen ne. Niin sitten
sittenhän siinä käy niin, että se kuormitustaso taas kasvaa. Ja jossain vaiheessa, kun se itse asiassa itse ongelma sieltä kehosta ei ole poistunut, eli se haaste, mikä se refleksin pitäisi sytyttää, niin se ei ole syttynyt. Niin se refleksi on siellä taustalla kuitenkin vielä. Ja sitten se voimistuu, koska kuormitus. En tiedä, saako tästä kiinni. Joo, ja sitten niinku, että se mitä mä niinku ajattelen just tosta, että minkä takia se ei ole estynyt, tai minkä takia siellä ei ole syttynyt siellä kehossa, niin että kun meillä on, mä käytän nyt kielikuvaa siitä, että me ei olla ikään kuin kiinnitetty siellä mitään, että me ikään kuin stimuloidaan, että me ikään kuin käytetään sitä refleksin liikemallia, että me stimuloidaan sitä refleksitoimintaa ja se, toisille se tuottaa tavallaan hankalia fiiliksiä, että se tuntuu ikävältä ja toisilla se sitten helpottaa, mutta me ei olla kiinnitetty sitä mihinkään, että meidän aikuisten kehon, että se refleksiharjoitteen, se saisi olla aika vahvaa tekemistä. Että siinä tehdään tosi tietoista kehon aktivaatiota, että se pääsee ikään kuin kiinnittymään, että se voi estyä se refleksi. Että me ei olla pelkästään stimuloitu, vaan ollaan oikeasti sytytetty jotain. Ja vaikka sitten, kun me puhutaan vaikka niskaan liittyvistä asioista, niin aina kun me tehdään niskan liikettä, että nyt meillä on vaikka moro, TLR, ATNR ja STNR, niin mehän silloin stimuloidaan tasapainoaistia ja tasapainoaistin kautta niin kuin hermostoa voimakkaasti. Että sehän on meidän niin kuin ensimmäinen aisti ja tosi iso refleksi työnkin näkökulmasta ja hermoston näkökulmasta, niin sillähän me saadaan jo tuloksia. Mutta sillä me ei saada vielä sitä refleksiä estymään, koska se refleksi on sitten vielä, se on niin kuin vähän pidemmällä tuosta niskasta tuolla kehossa, mikä on usein tavallaan syynä sille, että miksi ei tule tuloksia myös. Että vaikka on tehty harjoittelua ja vaikka olisi tehty sitä elämänhallintaan liittyviä asioita, niin tuntuu, että ne refleksiprosessit ikään kuin pysähtyy. Ja mun mielestä se johtuu siitä, että se keho ei aktivoidu riittävästi. Että me ollaan voitu saada sillä moroharjoitteella niin kuin hyvä vaste, mutta sen jälkeen ei enää saada. Ja sitten vielä vertaan nyt vähän sitä, että niin kuin ollaan puhuttu vaikka sitä vauvan refleksijumpasta, niin kun se vauvahan tekee todella jäntevää harjoittelua, että sen refleksiharjoitteet, niin kuin vauvan refleksiharjoitteethan ei ole mitään niin kuin läpsyttelyä, vaan se on tosi napakkaa ja jäntevää liikettä, niin sitä pitäisi mielestäni olla myös aikuisten refleksiharjoittelu. Niin omalla tavallaan sitten taas tullaan siihen, että miten on tehty, koska me voidaan tehdä liikettä niin kuin todella monella eri tavalla. Sama liike eri ihmisillä, niin aivan erilainen. Ja kiinnittää eri asioihin huomiota, mutta se, mikä on isoin ehkä refleksiharjoittelun kanssa, niin on se, että kun me ei voida oikein antaa sen kehon ikään kuin nyt niin kuin ohjata ja viedä sitä liikettä. Se on ehkä, mikä on sitten ristiriidassa tietenkin ehkä semmoista vallitsevaa ajatusta vastaan, että meidän pitäisi kehon ikään kuin antaa virrattaa ja liikkua sillä tavalla, mihin keho vie, mikä on siis kaikissa määrin vallan hyvä tapa antaa hermostolle palautumista
ja oppia kuuntelemaan oman kehon viestejä ja päästä lähemmäs kehoa ja aivan siis niin kuin, mutta sitten jos me tuodaan se niin kuin refleksiharjoitteluun se sama ajatus, että ikään kuin keho vie, niin sitten meidän haaste on siinä, että meillä on ne refleksin liikemalli viemässä sitä kompensaatioineen. Joo. Me puhutaan aikuisesta ihmisestä, joka on kehittänyt jo tavan kompensoida sitä refleksiä, niin sittenhän me parhaimmillaan vahvistetaan. Siis omalla tavallaan, tai siis ei nyt vahvista, mutta siis me ei muuteta mitään, niin, me koska me annetaan sen kehon viedä. Ja silloinhan mitään muutosta ei voi tapahtua. Ja tässä on tämä on siinä mielessä tosi tärkeä sen takia, että siksi esimerkiksi valmennuksessa siihen tarvitsisi kiinnittää aika paljon huomiota, että miten se liike tehdään, koska se keho haluaa viedä, ja totta kai. Mutta tässä kyseisessä tilanteessa niin se ei ole niin kuin järkevää. Ja sitten taas se sellainen niin kuin kehon liikkeen kautta kehon kuuntelu ja yhteys omaan kehoon, niin se on ehkä niin kuin hyvä ikään kuin, jos haluaa tehdä, mä ajattelen, että se tietoinen liike ja liikkeen tekeminen, mitä refleksityössä teen, niin se on mulle jo niin kuin todella semmoista kehoon palauttavaa. Mutta mä teen silti myös paljon sellaista liikettä, ihan vaan, että miltä mun kehossa tuntuu, mihin se haluaa liikkua, miten lantio haluaa liikkua, miten selkäranka haluaa liikkua. Ja sitten mä teen sen erikseen, mutta mä en pidä sitä refleksiharjoittelun. Just näin, jep. Vaan oikeastaan tässä hetkessä mä tunnistan sieltä kyllä ne refleksit, mitkä vie vielä. Joo. Niin ne kyllä saa sieltä aika hyvin kiinni, kun tekee. Joo. Niin se, että myös, että sit jos harjoittelu on enemmän sitä, että keho saa viedä, tai sitä, että siihen, että ei ole ehkä selkeää sellaista, että mitä tässä harjoitteessa pitäisi tapahtua, mihin minun pitäisi keskittyä, kun mä teen vaikka jotain ATNR:n harjoitetta, niin mihin mun pitää keskittyä, minkä asioiden pitää tapahtua. Ja jos niihin ei keskity, niin silloinhan ne ei tapahdu, koska ei voi huomata sitä, että nyt tämä ei tapahdukaan, jos ei tiedä, että mitä pitäisi tapahtua. Niin silloinhan se menee taas vähän ohi. Niin se menee. Just näin. Koska siis primitiivirefleksi on, että sehän on koodissa. Se ei ole vahingossa semmoinen kuin se on. Ja vauva ei tee sitä refleksiliikettä niin kuin vahingossa, niin kuin miten sattuu. Vaan se on siis todella tarkka. Ja me voidaan aikuisina oikeastaan vaan niin kuin tietoisesti pyrkiä siihen samaan. Ja se ei tapahdu automaattisesti, koska siellä on ne kompensaatiot. Niinpä. Niin, koska se ei tapahdu. Esimerkiksi niin kuin pään kääntäminen on sellainen asia, mikä on ihan sellainen, että päätä voi kääntää aika monella eri tavalla, mutta se on hyvin oleellista monessakin harjoitteessa, että tapahtuuko se sen oman kompensaation kautta vai tapahtuuko se puhtaasti. Ja kyllä. Se on totta, että se kompensaatio voi olla niin kuin estämässä sitä pään kääntymistä sillä tavalla, kun me vaikka haluttaisiin. Joo, totta kai. Tai vaikka lantion käyttämistä sillä tavalla, kun me haluttaisiin. Mutta sehän on just se refleksityön ajatus, että sitten sitä kompensaatiota lähtee sieltä pikkuhiljaa purkautuu. Jep. Kun me vaan kiinnitetään siihen huomiota ja pyritään muuttamaan siinä hetkessä se, mitä me pystytään muuttamaan. Et se on myös ehkä sellainen, jos mä ajattelen, mä en hirveästi tykkää verrata urheiluun asioita, mutta tässä mä ehkä vertaan sillain, että jos me ajatellaan jotain taitolajeja, siis ylipäänsä, mä vaikka tanssin, mä käyn nykytanssissa ja sitten mä aina joka kerta mä mietin, että minkä takia mä en tanssi yhtä hyvin kuin toi 25 vuotta ammatikseen tanssinut tanssiopettaja, niin mua ei risoo se, että
et se mun tanssi ei näytä ihan niin kuin sellaiselta, kun hänen tanssi näyttää. Luoja kiitos, se olisi aika kauheata, jos näin olisi. Ei niin kuin mun kannalta, mutta ehkä sillä toisinpäin ajateltuna. Mutta silti mä oon silleen, että no just eilen olin tanssimassa ja harjoiteltiin uutta liikettä ja sitten mä katsoin, kun hän teki sen ja mä olin ihan sillä että noin se tehdään. Ja sitten lähdin itse tekemään ja se ei ihan ehkä mennyt niin kauniisti ja sulavasti kuin mitä sitten hänellä. Ja mä olin ihan silleen, että on tääkin. Niin tässä on vähän sama asia omalla tavallaan. Kun niitä toistoja tulee, niin sitten ne alkaa sulautumaan myös. Niin samalla tavalla niin se refleksiharjoittelu, että kun asiakkaan kanssa esimerkiksi ensimmäisen kerran tehdään jotain harjoitetta, niin se voi olla hyvin kaukana siitä, mikä se ikään kuin lopputulos on, mihin me pyritään. Todella. Mutta sitten me askel askeleelta sinne kohti mennään. Ja se on sitten jokaisesta myös niinku asiakkaasta ja asiakkaan omasta harjoittelusta ja siitä, miten hän harjoittelua tekee, niin on se, että et millä vauhdilla ja millä lailla se lähtee se muutos sieltä tapahtumaan. Joo, just näin. Oliko meillä jotain muita kysymyksiä? Oli. Täällä oli tämmöinen, että refleksimatka on alussa ja paljon aktiivisena. Onko järkeä treenata kovaa vai pitäisikö tavoitteet hylätä? Tämä oli tämä. Tämä oli tämä. Hyvä kysymys. Meillä oli ihan erilainen. Me katsottiin nämä kysymykset just ennen kuin aloitettiin nauhoittaminen ja meillä oli ihan erilainen reaktio, kun mä olin, että onpa hyvä kysymys. Ja sitten sä olit silleen, mitä tässä kysytään? Nimenomaan. Niin sinäkö tiedät, mitä kysytään? Mä en tiedä. Mä en ole varma, että tiedäks mä, mitä kysytään, mutta mä ajattelisin nytten, että tässä tullaan taas siihen, mistä me puhuttiin siitä, että mikä se nyt on se tavoite, mistä puhutaan, että pitääkö tavoitteet hylätä, no mitä me tavoitellaan. Ja missä ajassa me tavoitellaan asioita. Koska nyt tästä kysymyksestä ehkä mä tulkitsen sen sillä tavalla, että nyt siellä saattaisi olla sellainen ajatus tai uskomus, että jotta tavoitteet saavuttaa, niin tarvitsee tehdä tosi kovaa töitä. Ja sitten jos ikään kuin sitä niin kuin kovaa töitä ei tehdä, niin tavoitteita ei voi saavuttaa. Tämä on toki siis mun tulkinta vain siitä, mitä siinä niin kuin ajattelen. Ja mä taas lähtisin siitä, että mikä se on se tavoite, siis yksinkertaisesti omalla tavallaan, mikä se on se tavoite, refleksimatka on hyvin alussa, mikä on omalla tavallaan se vaihtoehto, ajattelisin ehkä sitäkin, että no siis vaihtoehtohan on olla tekemättä. Sittenhän me ei tiedetä, että mitä olisi tapahtunut, jos olisi tehnyt työtä. Meillä ei ole semmoista rinnakkaisuniversumia, mihin me voidaan laittaa itsemme ja tehdä, ja sitten olla siinä toisessa rinnakkaisuniversumissa, missä me ei tehdä, ja sitten vertailla tuloksia. Mutta siis pohtisin sitä, että mitä ne omat tavoitteet, ja voisiko ajatella sillä tavalla, että ei tarvitse tehdä niin kuin kovaa työtä omalla tavallaan. Voisiko ajatella sillä tavalla, että voisi lähestyä asiaa jotenkin niin kuin pidemmän aikajanan asiana, tai niitä tavoitteita vähän semmoiseen pidemmän aikajanan asiana. Että kun tämä ei ole kuitenkaan sellainen on-off asia, niin kuin myöskään. Niin mä ajattelisin ehkä näitä. Mun mielestä siis niin kuin vastaukseni siihen on, että ehdottomasti kannattaa tehdä, että niin kuin ehdottomasti kannattaa lähteä tekemään harjoitteita ja lähteä katsomaan, että mitä
niin kuin refleksityö itselle tuo. Mutta unohtaisin siitä ehkä sen niin kuin omalla tavallaan sen, tai sallisin sen, että sen ei tarvitse olla kovaa, ei tarvitse tehdä täysillä. Ei tarvitse tehdä täysillä töitä. Niin kuin tarkoitan täysillä sitä, että hirveitä määriä ja niin kuin sillä, että nyt tämä tarvii niin kuin tehdä, että pitää olla valmis ensi maaliskuuhun mennessä. Okei, ehkä maaliskuuhun, kun me ollaan jo siinä, mutta et sillä, että tarvii olla niin kuin valmis X päivämäärään ja näin tämä nyt menee. Vaan että ennemminkin niin kuin zoomaisin siihen, että mitä on niin kuin nyt. Mitä se refleksityökin tuo, että kun mehän ollaan aina siinä meidän tavoitteessa kiinni omalla tavallaan, siinä maalissa. Että me ollaan siinä, että mulla maali on niin kuin tuolla 100 000 kilometriä päässä, että siellä se maali on. Ja meidän ajatus on koko ajan siellä, että se on siellä 100 000 kilometriä päässä ja sinne mun tarvii päästä. Mutta voisiko tässäkin ajatella, että kun siellä selkeästi on jotain tavoitteita, niin vähän pilkkoa sitä. Että mikä itselle on sellainen, ja mitä tässä hetkessä. Että ikään kuin menisi asia kerrallaan ja hetki kerrallaan. Tällaisia ajatuksia nyt nousi tästä kysymyksestä. Joo, ja sitten myös niin kuin tavallaan, että se elämähän jatkuu ja elämä on siinä koko ajan. Että myös se, että niin kuin muistaa elää sitä elämää. Niinpä. Tuosta on-off-asiasta vielä, niin että mikä mun mielestä on myös tavallaan niin kuin, kiinnostavaa ja miten mä niin kuin näen tämän refleksityön, on se, että kun me tehdään niin kuin kehityksellistä työtä, että mehän niin kuin kehitetään sitä hermostoa, niin me, niin kuin, että se on enemmän semmoinen liukukytkin, kun on off-kytkin siitä, että onko joku refleksi aktiivisena vai ei. Ja se tapa, millä me nyt ainakin tehdään niin kuin refleksityötä, niin mehän koko ajan viedään sitä liukukytkintä niin kuin pidemmälle. Että se tavallaan, että meillä voi olla niin kuin lähtötilanne ja sitten meillä voi olla se, missä se liukukytkin on ikään kuin siellä toisessa päässä, mikä voisi olla niin kuin tavallaan se on ja off. Mutta kun me tehdään tällä tavalla refleksityötä, niin mehän voidaan niin kuin olla valmiita jo siinä välillä. Että tavallaan se, että me ei tarviikaan ajatella sitä liukukytkimen loppupäätä, vaan tullaan johonkin siihen välille ja todetaan, että tämä on nyt hyvä. Ja se on se, mitä me ollaan niin kuin saavutettu. Ja se ei kyllä niin kuin mitenkään superhelposti lipsaha sieltä pois, että mehän ollaan tehty jo tosi niin kuin vahvaa rataa sinne. Että se on se, mihin asti ollaan tultu. Kun sitten taas, jos me tehdään pelkkää stimulaatiota, niin sehän saattaa olla niin, että se harjoittelun lopettaminen lopettaa kaiken. Niin kuin kaiken. Niin kuin lipsahtaa se kytkin niin kuin takaisin sinne, niin kuin ikään kuin sinne on asentoon, mikä on mun mielestä nyt ero tässä, että mikä niin kuin aikuisten harjoittelussa on erilaista. Ja sitten noista tavoitteista vielä semmoinen ajatus, että jonkun verran on ollut sitten tilanteita, joissa minä edelleen niin kuin näen, että meillä olisi siinä liukukytkimellä vielä niin kuin matkaa, että täällä on vielä tämmöinen kohta, mikä me voitaisiin saada täältä vielä niin kuin veke. Mutta asiakas on todennut, että hän ei niin kuin koe sitä tarvetta. Että hänellä ei ole siihen niin kuin ikään kuin ei ole syytä, jolloin tavallaan se, niin kuin, että tulee se, että mä en enää, tämä riittää. Että ei ole enää syytä tehdä sitä harjoittelua, mikä on aivan todella fine. Että se, mitä on saavutettu, niin on saavutettu. Niin, ja siis sehän on ihan mahtavaa. Joo, todella. Että se just sellainen niin kuin valmiiksi tulemisen näkökulma jotenkin on niin kuin tässä tosi tärkeä ehkä itselleen, siis niin kuin toki valmennuksessa niin kuin
puhua, mutta myös sit itse, kun sitä refleksityötä ja harjoittelua tekee, niin itsensä kanssa käydä. Että niin kuin mikä mulle on, mikä on niin kuin valmis. Joo. Niin kuin minulle, että missä vaiheessa mä oon sillä lailla, että nyt tää on niin kuin tässä. Ja sehän on meille jokaiselle oma. Mä lähden aina siitä, että päätyy asti mennään. Se on mun ajatus ja sitten niin kuin asiakas määrittää sen, että milloin lopetetaan. Niin kuin lähtökohtaisesti näin. Ja sitten taas just se, että mihin me haetaan, että mikä se on se omalla tavallaan. Kyllä mä ajattelen, että jos me haetaan vahvasti vaikka kehon kannatteluun liittyviä, ryhtiin liittyviä asioita, istumisen haasteisiin liittyviä asioita ja tämän tyyppisiä, niin ne ei välttämättä ole ihan sellaisia niin kuin maailman nopeimpia. Sitten kuitenkaan. Joo. Meidän pitäisi tehdä ihan oma jakso näistä refleksihaasteista. Niin ja tavoitteista. Että me voitaisiin tehdä siitä ihan niin kuin oma. Kyllä. Joo. Tavallaan tavoitteet ja tulokset jakso 2, että saadaan ne. Niinpä, koska siis se on tosi tärkeä jotenkin omalla tavallaan, kun miettii sitä, että totta kai aina kun ihan sama mitä me tehdään, käydäänkö me kehohoidossa tai kuntosalilla tai mistä tahansa, niin kyllähän me halutaan, että jotain tapahtuu. Että eihän me niinku huvin vuoksi tehdä asioita. Tai siis harva tekee varmaan näitä asioita. Kehohoidossa voi käydä huvin vuoksi. On ihanaa. Mutta siis sellainen kuitenkin. Niin kyllähän meillä yleensä on siellä joku, että niinku mikä se syy on. Niin sit varsinkin niinku sen itselleen kirkastaminen, että mikä se on ja miten paljon siihen on ajatellut ikään kuin antavansa aikaa. Että missä se maali on ja kuinka nopeasti sinne maaliin ne tarvii juosta. Niin se on usein se, missä musta tuntuu, että usein tulee ne haasteet. Kun ei välttämättä harvemmin niin kuin refleksityöhön tulevat ovat sellaisia, jotka olisi silleen, että tämä on nyt ensimmäinen asia, mitä mä tähän mun haasteeseen kokeilen. Vaan yleensä tämä on niin kuin viimeinen asia, mitä mä nyt kokeilen. Kyllä. Niin siellähän on jo niin paljon sellaista, ihan niin kuin ymmärrettävästikin niin kuin paljon on tehty kaikkea, paljon on kokeiltu kaikkea, paljon on, ja sitten alkaa varmasti olla jo silleen, että nyt tämä tarvii niin kuin silleen seis. Että nyt tämän tarvii tapahtua nyt. Kyllä. Niin just se, että millä tavalla se omalla tavallaan se niin kuin millaista muutosta ikään kuin odottaa. Joo, ja siinä on kyllä valmentajalla myös tosi tärkeä rooli ja iso tehtävä niin kuin käydä sitä läpi. Siihen varmaan olisi hyvä että sitä voisi käydä varmaan enemmänkin. Niinpä. Niin. Ja ehkä sellainen, mitä itse ainakin suosittelen asiakkaille, niin kirjoittaminen on usein sellainen asia jollain tavalla. On se sitten itsellä päiväkirjaa tai joku viesti, asia tai joku muu tällainen, että millä ikään kuin sitten, että sitten kun Kyllä. sitä seuraa, niin huomaakin, että täällä onkin niin kuin ollut kaikenlaista. Kyllä. Että se ei olekaan ihan nyt ollut sellainen, Just että mitään ei ole tapahtunut. Just näin. Jep. Vaikka siellä ei olisi tapahtunut niin kuin siinä mittakaavassa sitä, mitä on ajatellut, että pitäisi tapahtua. Joo, ja sitten se seuranta, tavallaan myös se oman prosessin seuranta, että sitä kannattaa kyllä tehdä myös niin kuin jollakin lailla itse, että vaikka valmentaja seuraa niin kuin kehittymistä siellä niin kuin refleksin näkökulmasta, ja tietysti jutellaan siitä, että mitä kaikkea on ollut ja näin, niin se voi silti jäädä vähän epämääräiseksi itselle, jos ei sinne jotenkin itse. Niin. Ehkä se niin kuin itsensä prosessiin mukaan ottaminen omalla tavallaan, että se ei ole ulkoinen sellainen, että valmentaja kertoo nyt mulle, että mitä täällä on muuttunut. Niinpä. Ja sitten
sit se on niin kuin siinä, vaan että se justiin, että ottaa itsensä siihen mukaan ja itse sitä peilaa niin kuin eri näkökulmista omalla tavallaan vähän kanssa. Jep. Et silloin varsinkin, jos me ollaan pelkästään niin kuin autonomisen hermoston reaktioiden näkökulmassa, niin se jää tosi kapeaksi, että mitä kaikkea muuta siellä tapahtuu kehossa. Kyllä. Tai vuorovaikutuksessa tai missä tahansa sellaisessa asiassa. Joo, just näin. Niin se voi olla sellainen ainakin, minkä itse olen pitänyt niin kuin hyvin hedelmällisenä niin kuin itselleni, että et peilaa vähän eri näkökulmista. Joo. Ja just nimenomaan siihen harjoitteluun pysähtyen johtuen siitä, että sieltä nousee myös nimenomaan niitä fyysisiä asioita, mitä niiden refleksien tarvitsisi tehdä. Eli se, niin kuin sen, kun me puhutaan siitä, että refleksin tarvitsee sytyttää siellä meidän kehossa niin kuin jokin asia, niin omalla tavallaan se, että alkaa huomaamaan niiden hermoratojen vahvistumista. Vaikka sellainen, että no mulla esimerkiksi kylkirutistus on ollut sellainen, että mä oon tehnyt sen niin kuin olkapäällä ja kaulalla. Ja sitten se kylki on tullut sieltä vähän niin kuin mukana. Niin se, että kun harjoittelua tekee, niin onkin silleen, että että mulla on täällä tämä ihan lihas täällä kyljessä, mikä tekee sen kylkirutistuksen, että se on sen niin kuin tehtävä. Niin kuin tällaisia ikään kuin, vaikka ne ei liity sitten taas, vaikka mun liittyy ja ei liity, mutta siis jos mä peilaisin vaan mun vireystilan säätelyn kautta, niin se on haastava. Niin se on haastavaa. Joo. Kyllä. Ja kun sillä on merkitystä, vaikka sitten niinku ajattelee, että mitä hiton väliä sillä on merkitystä, että teekö mä sen mun kylkirutistuksen kaulalla vai kyljellä vai millä mä sen niinku teen, niin sillä on merkitystä sinne meidän aivoille, kun silloin se kuva siitä kehosta on selkeämpi, jolloin se kuormitus on pienempää. Niin sillä on niinku merkitystä. Jep. Ja jos se viesti ei kulje sieltä kehosta hermostoon sillä tavalla, että se on selkeä se viesti, niin sehän on se, mitä me koko ajan niin kuin yritetään vaan selkeyttää. Ja se on niin kuin mun mielestä koko refleksityön pointti on niin kuin se. Jep, just näin. Ja siihen pitäisi, niin kuin mä haluaisin tai itse haluan niin kuin keskittyä siihen asiaan. Joo. Koska sieltä mun mielestä löytää myös niitä edistymisen asioita huomattavasti paljon enemmän. Koska me ei voi ja me ei päästä siihen, että meillä oli tämä haaste ja nyt sitä ei ole. Niin me ei päästä siihen sellaiseen silleen, että eilen se oli ja tänään sitä ei ole. Mutta siihen me päästään, että täällä alkaa toimimaan, kulkemaan se viesti nopeammin, suoremmin. Siihen me saadaan, siihen meidän on mahdollisuus niin kuin kiinnittyä myös silleen, sen kannalta, että me tarkastellaan sitä prosessia. Joo. Ja sitten, että tästä näkökulmasta tämä prosessi ei voi olla edistymättä, kun harjoitteet tehdään. Niin. Ihan mahtavaa. Tiedätkö mitä? Me otetaan tämmöinen kakkosjakso, tavoitteet ja tulokset ja otetaan sinne niinku tämä, mitä sä äsken puhuit tästä kehonkuvasta ja siitä, mikä sitä hermostoa ja aivoja nyt oikeastaan kiinnostaa ja mihin me pyritään. Ja sitten otetaan siihen vielä se, että mitkä ne refleksityön tavoitteet, refleksien haasteet ja refleksityön tavoitteet vois olla. Eikö tehdä niin? Tehdään sillä lailla. Koska mä luulen, että me ollaan tältä erää muuten nimittäin valmiita. Kyllä. Enemmän tai vähemmän, jos sulla on vielä joku juttu aivan mielen päällä, niin... Ei. Niin. Ei, kyllä me ollaan nyt valmiita. Hyvä. Me ollaan puhuttu ihan riittävän pitkään. Joo. Kiitos tästä keskustelusta. Kiitos. Ja kiitos, että kuuntelit. Ja jos haluat tietää lisää refleksityöstä tai sitten ehkä niin kuin meidän näkökulmasta aikuisten refleksityöhön,
työhön, niin meidän Instasta löytyy hyvin tietoa ja sitten toki Jenni kouluttaa. Jenni-koulutuksiin kannattaa mennä. Kiitos, ehdottomasti olen samaa mieltä. Hyvä. Ja jos jakso herätti jotain ajatuksia, kommentoitavaa, niin tosi mielellään me kuullaan. Te olette ihanasti kommentoinut ja jakanut ajatuksia, ja niitä on aina tosi kiva kuulla. Todellakin, kyllä. Hyvä. Seuraavaan kertaan. Haluaisitko kouluttautua sensomotoriseksi valmentajaksi tai haluatko valmentajana oppia lisää reflekseistä? Jennin verkkosivuilta www.movejoy.fi löytyy ajankohtaiset tiedot sensomotorisen valmentajan koulutuksesta sekä valmentajien täydennyskoulutuksista.